heillä ja seassa ajaminen, ne siinä aina piilee omat riskinsä. Ja nyt Albuquerque pääsisi sitten samalla kuin Adrian Chauk painetaan. Tämä on tuossa starttihetkellä. Adrian Chauk painetaan sinne nurmikolle. Albuquerque varmasti teki nyt hyvän ratkaisun. Hän pääsi ajamaan tyhjää rataa Bruno Sennan kanssa. Molemmat ovat sieltä, siellä ulkona. 29,7 sekuntia kestää tuo varikko.